mitään. Ja meillä oli se ajatus, että Tuo korttis. Timo esittelee, kun Timo on ollut tänään vähemmän täällä, niin Timo hoitaa nyt tässä vähän enemmän. Palkinnon nyt hoitaa. Timo esittää sitä nämä kaikki. Onko se hyvä kulma sun kuvata? Pitäisikö sun tulla täältä kuvaamaan? Kuulemma mä oon ammattilainen nyt hiljaa. No niin. Eli Timo, ole hyvä. Kaikki kuulee aina kesiin. Koska se lähtee? Voit aloittaa. No niin, tässä on meidän näkökulma tähän välittävään ohjaamiseen ja vasemmalla näkyy tämä nykytila. Ja eli ajattelimme sitä sillä tavalla, että oikeastaan niin kuin tämmöinen riviopettaja ehkä suhtautuu tähän ohjaamiseen tällä hetkellä niin, että ohjausta kyllä annetaan silloin, kun se opiskelija ymmärtää sitä pyytää. Eli sitten jos esimerkiksi hommia on rästissä ja opiskelija sitten kysyy, että no nyt ymmärtää sanoa, että nyt mulla on hommat rästissä, että nyt on se tulipalo päällä ja kela pukkaa päälle, niin sitten opettaja kyllä osaa täsmäsammuttaa sen sieltä ja antaa töitä ja ohjata sillä tavalla, mutta ehkä semmoista jatkuvaa välittävää ohjausta ei niin kuin vaikkapa yhden opintojakson tasolla ole. No sitten se meidän tavoitetila löytyy tästä vierestä. Eli opiskelija on itse tehnyt kovasti töitä sen hommansa eteen ja hänellä on siihen työkalut täältä löytyy ja sitten hän sieltä saa suuren palkinnon eli sopivasti porkkanaa, mutta myöskin sitten keppiä, eli tätä talikkoa on siinä sitten käytetty opiskelijan ohjaamisessa. Kiitoksia. Sä voit lopettaa jo kuvaamisen.